sen pystyy tarpeeksi toimimaan. Siinä on niin heti ensimmäinen esittelykohde. No niin. Siinä on koulu, jossa on käynyt. Siis Möysän korkeakoulu. Kyllä. Teekö te kävelypelillä aina tulitte tänne silloin? Joo, kävelypelillä. Siihen aikaan ei paljon tainnut autoja ollut. Eipä juurikaan. No, itse asiassa meidän kylällä oli taksibussi, joka sitten kuskaili naapuri. Sitten oli tällainen yrittäjä, joka teki tällaisia naulakoita ja hänellä oli ensimmäinen tällainen kapeamallin mosti. Siitä otetaan vähän ylempää, niin nähdään koulu hyvin. Joo. No, tää oli ihan kiva koulu. Joo. Ei ollut yhtään vaikeita mennä kouluun. Milloinkohan tää on rakennettu? Onko se mitään? Kuule, tää on ennen sotia tehty. Tässä oli sellainen niin kuin puinen osa. Ja tää oli ollut sellaisen kenraalin asumus ihan alun perin se puuosa siinä, mutta sitten se myöhemmin tuli sitten koulu. Joo. Ja sitten sitä kasvatettu ja en ihan tarkkaan vuosia tiedä, mutta kuitenkin alku on ennen sotaa. Oliko tässä silloin jo tää kenttä? Joo, silloin kun mä olin ihan ekoluokilla, niin tässä oli tää kenttä. Tässä tää on opeteltu luistelee ja tässä sitten kehittyi sen verran paljon, että siihen aikaan pelattiin jääpalloa aika paljon. Sitten sain ekat pikaluistimet ja tää kenttä jäi sitten vähän pieneksi. Mennään kyllä aarteet pitää. Joo. Mutta sitten sen jälkeen rupesi pääsee noihin piirimestaruuskilpailuihin. Kuvataan sen verran tostakin, niin nähdään miljöö. Puut on varmaan ollut aika paljon pienempiä silloin. Joo, noi oli aivan pieniä. Osa on niinku silleen istutettu sen jälkeen. Sitten tuolla keskellä pihaa oli iso koivu, jota ei enää ole. Joo. Ja kyllä tässä niinku luisteltiin. Joo. Maisema on muuttunut. Onko tää piha ollut sitten tän kokoinen aina vai? Itse asiassa piha on ollut tollanen aina. Joo. Paitsi niitä ei ole ollut tässä potkupallossa. Niin, tietysti ja nämä korkeat metalliverkot. Ja tässä oli puutaloja. Ja tässä oli muutamien talojen pihassa oli hevoset. Siihen aikaan hevosilla ihmiset kulki. No vissiin aika lailla. Niitä ei ole mitään vanhoja taloja tässä enää, niitä puutaloja. Ei oo. On tuolla mäen päällä on vissiin yksi talo. Siinä näkyy, täällä on taas laadessa 20 asteen pakkanen. Joo. Meillä oli 22 tuossa. Joo. Nääkään autot ei ole hetkeä tästä liikkunut nyt. No tää ei oo aina tänne erossa. Sieltä tulee avantouimareitten reitit. Joo. Mennään tän kautta, niin me saadaan nää. Joo. Oi, anna. Siinä on vanha talo, toi on varmaan ollut tää silloin. Tää on ollut silloin joo, tää talo. Tää on niitä vanhoja. Tää on ollut kans ihan sodan jälkeen rakennettu. Tai voi olla jopa ennen sotaa tää. Täällä on sitten maisema muuttunut vähän enemmän. No, tässä on maisema muuttunut aika paljon täällä. Tätähän ei ollut ollenkaan tällaista systeemiä. Niitä hyppytornit oli. Joo, sitten tai uimastadionihan tässä oikein oli silloin. Joo, täällä oli uimastadion oikein.
kun silloinkin oli kyllä, muistaakseni oli se avantouintihommahan oli silloin siinä uimastadionilla. Se oli vähän niin kuin tuolla kauemmin tästä. Tästä niin kuin sanotaan 50 metriä eteenpäin. Siitä alkoi se uimastadion. Joo. Ja siinä oli sellainen katsomo, mikä mahtui varmaan noin 200-300 hehtaaria. Niin. Se oli iso, todella iso. Ja sitten oli 25 metrin uimarata. Ja sitten oli myös 50 metrin uimarata, joka oli sitten ylimääräinen laituri niin kuin tuolla tavallaan ihan tuossa järvessä. Sellainen laituri, missä oli se kääntöpaikka. Kyllä. Ja sitten järven tuolla toisessa päässä oli myöskin laituri. Mä muistan kyllä silloin, kun tässä oli ne hyppytornit oli vielä Joo, silloin. tässä oli hyppytorni. Ne on ollut silloin, kun Se on mä ollut- muistan jo aikaa sitten Tässä- 80-luvulta. Niin... Joo. Tässä kohtaa on ollut jo, niin siinä oli esim. Vippalankku oli 3 metriä. Sitten seuraava oli 5 metriä kerroksista. Sitten oli 7,5 metriä ja 10 metriä. Ja joskus hypättiin jalat edellä sieltä niin kuin kaiteen päältä sieltä kympistä. Kun ei riittänyt se 10 metriä, piti vielä mennä se metri vielä ylöspäin siitä kaiteen päältä. Niin. Kyllä. Hurjimmat hyppäs pää edellä ja sitten sellaiset, jotka ei uskaltanut, niin ne veti jalat edellä ja oli välillä kyljet sinisenä, kun tuli vähän vinossa järveen. Joo. Koulu on hienolla paikalla, sieltä on Oo. järvinäköalat ollut jostain luokista. Tää oli mahtava. Välitunnilla aina heitettiin tuolla ylhäältä kiviä, kuka jaksoi heittää järveen. Niin kuin opettaja tuli sanoa, kun loppuu kiveen. Joo. Tässä on tää sama mäki, mikä on lapsille hyvä mäki vielä tänä päivänä. Kyllä. No, sellainen pitkä mäki. Nämä omenapuut on tässä, näitä ei ollut silloin. Silloin nämä on myöhemmin just tähän. Ja talot on nyt, tää on nyt mitä muutaman vuoden ollut nyt Noitalossa. Ja tässä rannallahan ei ollut oikeastaan silloin, tässä oli se uimastadioni, mutta sitten tässä oli sellainen puinen pitkä rakennus, sellainen kuin, olikohan se tällainen kylätalo tai joku tällainen nimeltään, jossa oli sitten tällaisia pikkujouluja pidettiin ja kaikennäköisiä juhlia. Se on puinen pitkä rakennus. Niin. Ja tuolla takana sitten näkyy tuolla Elsa mamma oli töissä, oli Keskon paitotehdas. Tuolla oli keltaiset rakennukset. Ja Milloin toi sitten muuttui palolaitokseksi toi? sitten se muuttui sen jälkeen, kun Luhtanen osti. Tai siis Luhtanen osti tämän niin sanotun Keskon paitotehdas. Ja sit se muutettiin palolaitokseksi. Joo, sitten tuli palolaitos. Ja sitten sen jälkeen se on niitä kusit asumista käyttöön. Tässä oli silloin jonkunlaiset uimakotit kyllä, mutta tää nyt on tällaista uudishommaa tässä rannalla. Sitten tuohon on rakennettu. Nyt näköjään niin invalideille tollanen, että pääsee rullaattorilla sinne vetiin. Joo, tää taisi tulla viime kesänä. Joo, viime kesänä. Viime kesänä toi kohta tohon on. Ja sitten tosi suuri tyhmyys tapahtui, kun tää katsottiin sitten kauniit puutteesta poikki. Niin. Se on. Kehitys kehittyy. Välillä ei niinku mieluisaa suuntaan. Ja tosta oli jotain tarinaa tuolta rinteestä sitten. Joo, siitä rinteessä on sitten tarinaa paljon. Tossa tää on niinku meidän sitä koulureittiä, entistä koulupolkua. Tossa niinku kääntyy tuonne vasemmalle, niin siinä oli sellainen, periaatteessa oli niinku maalaistalo. Siinä oli kanala ja siinä oli pikkuja. Siis tän talon. Joo. Vähän. Ja sitten siellä ylempänä oli sellainen neliskulmainen
Nelistyinen talo. Siellä asui tällainen puolalainen kaveri, jonka nimi oli joku Jeff. Sitten tässä oli kaupungin vuokratalo ja tässä suoraan, mistä me nyt mennään tänne tässä Metskon kohdalla. Varsinkin 3 kappaletta peräkkäin vuokrataloja. Aina yhdessä talossa asui 2 perhettä. Joo. Ja tää maisema on silleen. Oliko tää, että tässä rannassa, eikö tässä rannemmaskin ollut sitten jotain rakennuksia täällä? Joo, tässä oli, ne talot oli ihan tässä. Ja tää oli niinku niiden talojen sitten tätä rantaa tässä. Niin. Et siinä oli niiden laiturit ja se on. Joo. Aika viileä mennä. Meillä tulee sormille kylmä. Joo. Välillä se vähän saa paikkaa, jos lämmittää. Se on hanska. No, kyllä tää, mulla on ollut hanska kädessä. Joo, tässä kohtaa me just mennään siihen, missä oli nämä talot. Tässä oli se isäukon hyvä kaveri, jonka minäkin opin tunteen, kakkamuurari. Yksi Lahden parhaita kakkamuurareita. Ja siellä on Heinolan vanhantien talossa se alakerran kakka, niin se on tämän Laineen Manun muuraama takka. Joo. Ja sitten sinne isäukon vanhalle mökille, sinnehän se teki takana. Tää on silleen kiva, että tähän ei ole kuitenkaan rakennettu nyt ihan tukkoa tätä rantaa, että joo, tää on ollut niinku pitkän aikaa tällainen kiva lenkki. Ja näitä taloja, mitkä näkyy tuossa edessäpäin, niin niitähän ei tietenkään ole. niin. Sitten tuossa mäellä on Ujalan arkkitehdin talo. Tuossa mäen päällä. Tässä oli Vilenit Seppo ja sitten niin sanottu Tippalidu, sellainen kaveri. Ne ryyppäili keväällä aina tässä mäen rinteessä. Kävivät kalassa, niillä oli sellainen vene, Joo. joka oli tavallaan, se oli niin kuin veneen muoti. Niin. Ja sillä muotilla souteli. Missä se Sepon kotitalo? Oliko se Sepon kotitalo jossain tuolla? Joo, se oli siellä Joutiossa. Niin joo. Kirkon takana. Joo.